Saksan hallitusneuvotteluista tuli neuvottelutulos. Demarit ja kristillisdemokraatit ovat nyt sopineet yhteisestä ohjelmasta. Neuvottelujen suuri voittaja on Saksan demarit, kaikin tuomariääni. Demarit saivat todella monia keskeisiä tavoitteita lävitse, työntekijöiden aseman parantamista määräaikaisista osa-aikaisiin, terveydenhuollossa lähdetään valmistelemaan uudistusta, koulu saa lisää rahaa, Eurooppa-integraatiota viedään eteenpäin. Suomi ja Eurooppa jännittää vielä, koska 500 000 Saksan demaria äänestää tämän neuvottelutuloksen hyväksymisestä seuraavan 2 viikon aikana. Viikon twiitti menee MTV3-kanavan lahjakkaalle kuvaajalle Aki Blomberille. Hän twiittaa: keskustan puoluehallitus koolla. Apollon kadulle on hommattu vähän järeämmät työkalut Väyrysen poistamiseksi. Twiitin tykkäjiin kuuluu Paavo Väyrysen puheenjohtajakauden puoluesihteeri Seppo Kääriäinen.